justiin ajattelin tulla syömään tämmösen pekonipizzan tänne kebabpilaan. Näyttää aika herkuiselta ja ei voi muuta sanoa, että pitää kyllä nyt maistaa tekee se vesikielä. Pekoni on kyllä semmoinen asia, että se mahdollistaa parempaa ei oo mistään. Ai. Kyllä. Tirskoja pekonista. Rasvaa sen verran, ei ole koskaan ennen mistään. No. Oi. Kato. Kyllä pizzassa pitää olla pekonia aina. Aika täyteläinen makuuni on. Pizza ei kyllä niin mahdottoman hyvin sovi pekoni, mutta siis jos esimerkiksi tulee joku peruspekoni, no pelkästään pekoni, se on paljon paremman näköistä. Sitten tietysti pitää olla vipua aina, että maistuuko täällä. Hyvä. Luistelen ottamaan pekonia pizzaa. No niin, nyt on kuule pestissäkin pekonia maistettu oikein. Oli kyllä se on vielä kerran pakko sanoa, että se oli kyllä aika maittava makusta. Joo, mutta eiköhän mennä nyt sivaan päin, että hakemaan lisää pekonia. Joo. Ja se on semmonen hieno juttu, että pakko aina käydä ostaa pekonia, kun niin se on vaan semmonen, että niin, mitä enemmän pekonia mä syön, niin sitä laajemmaksi mä tuun, mutta niin, mutta sehän on sitten siinä se ongelma, että loppuu kyllä rahaa, että kesken kun menee niin paljon pekonia rahaa ja semmoista. Mulla vois semmonen, että sais vähän se oikein ison pekonihampuri. Se olis kyllä aivan mahtavan makuinen. Siis totta kai ihan sitä aina sais. Olishan se siis aivan mahre, jos sais ilmaiseksi pekonia niin paljon kuin tahtoo. Mä kerran osallistuin semmoseen kilpailuun, missä olisi voittanut ilmaiseksi loppuelämäksen pekonia. Ei saatana, ei minä semmosia voita koskaan. Jumalauta. No niin, nyt ei olla enää Sivostakaan kaukana. Mennään Sivo. Joo. Sitten sen jälkeen tietysti vaikka koulua päin. Eihän kukaan pysty olla koulupäivää ilman pekonia. Se on niin kuin mun motto sanoo, että pekoni tai elämä. Kyllä. No niin, otan lähtö Sivaa. Ostaiskohan vaikka siitä vähän jotakin pientä naposteltavat hommat sitten kotona. Niin pistäis pekonit tuliin. Se olisi kyllä aika mahtavaa. Kato perille tarjouksessa pekoni. Joo. Vielä parempi voi. No niin, nyt pitää vain löytää pekonit täältä jostakin. Olisikohan ne täällä? Oispio.
Eikö täällä oo pekoni? No perkele. Ah. Eihän täällä nyt saatana mitään. Tuossa, oi. Tää on oikein Amerikan pekoni. Joo. Se on vähän kalliimpaa. Ei mulle semmosia oo paljon. Pitää ostaa tämmönen vähän halvempaa Eldorado pekoni. Kevyt savust. Ui savut. Se on aivan otan tämmösen. Kyllä. Joo niin. Kyllä. Se on semmonen pekoni on mun elämä. Ja se on semmonen. Jos otais vaikka tästä pari karkin puolikasta. Sitten lähtes koululle päin. Joo. Joo, no. Ei siinä sitten mä koulupäivän sen jälkeen mene kotiin. Paistaan pekonia. No. Se on moro.